perään kun pallo menee pelialueen ulkopuolelle. Ja sieltä tulee kuin Varkain-Ilveksen avausmaali. Pitkä heitto ja onko siellä sitten Matila Herranen, joka pallo jatkuu. Nyt tulee laukaisa, sieltä tulee tasoitus. Terävä toimittaa. Ilveksen hyökkäykseen lähtö on, että siellä tulee Dynamon tilanne, mutta Ilves voi soittaa tuon. Ja nyt tulee Ilveksen vastahyökkäys. Hyvä! Ilves taistelee pallon maaliin. Kotijoukkueen nopeasti kuittaa tuon tasoituksen ja siirtyy ja... Halla-aho joutuu pelikentän jättämään. Toivottavasti nyt kuitenkin maalivahti saadaan. Kun nyt on huidon Ilveksen tilanne, katsotaan teille ja sieltä tulee 3-1! Dynamon kulma potkuu. Airikainen laukoo ja pallo maaliin! 3-2 kavennus. Maalin tekijä 28.